Tervehdys kaikille. Mä tosiaan lähetän täältä omasta työhuoneestani Jyväskylästä ja toivotaan, että yhteydet pelaa kunnolla. Mutta tosiaan, niin mä oon tohtorikoulutettavana tässä liikuntatieteellisessä ja oon tänne MOVE-järjestelmän kanssa ollut paljon tekemisissä. Ja vähän eri näkökulmista, että 2015 vuonna niin pyörittelin ja yhdessä kollegoiden kanssa niin järjestettiin tällaista valtakunnallista MOVE-koulutuskiertuetta ja on ollut senkin jälkeen monessakin koulutuksessa, missä ehkä teistäkin joku on ollut mukana, niin tätä MOVE-järjestelmää ja siihen liittyviä mittauksia ja muita näkökulmia niin kouluttamassa. Ja nyt sitten niin tällä hetkellä niin teen väitöskirjaa ja mun aihe liippaa tätä MOVE-järjestelmää, että mua erityisesti kiinnostaa noin oppilaiden kokemukset, että miten oppilaat itse asiassa nämä tällaiset mittaustilanteet kokee, minkälaisia ehkä tunteita ja motivaatiokokemuksia ne herättää. Sen parissa on nyt tässä työskentely viime aikoina. Ja tänään tosiaan niin tarkoitus olisi ottaa tällainen vähän niin kuin yleiskatsaus ja isompi kuva tästä MOVE-järjestelmästä. Ja mä kertaan vähän, että mistä on lähdetty ja mihin on tultu ja mitä kaikkia eri toimijoita tässä on mukana tässä laajassa kokonaisuudessa. Ja sitten mä oon koostanut sellaisia ajankohtaisia kysymyksiä ja hyviä tällaisia nostoja, mitä on poiminut tuosta vähän niin kuin julkisestakin keskustelusta ja sosiaalisesta mediasta ja sitten näistä koulutuksista matkan varrella, että mitä sieltä on noussut esiin. Niin käydään niitä läpi ja tosiaan vähän niin kuin tuossa Raija sanoikin, niin teillä on mahdollisuus laittaa tuohon chattiin niin kysymyksiä ja kommentteja ja sellaisia vähän pyyntöjä, että jos haluatte, että mä jotain tarkennan tai jotain asiaa otan esiin, niin kirjoitelkaa sinne, niin palataan niihin tuossa sitten lopussa viimeistään. Mutta tervetuloa mukaan ja mä lähden tästä saman tien liikenteeseen. Tosiaan niin tämä fyysisen toimintakyvyn seurantajärjestelmä MOVE, niin tämähän on aika iso kokonaisuus ja tämä kattaa paljon muutakin kuin ne pelkät mittaukset, jotka tietysti nyt on ollut ihmisten huulilla ja paljon julkisuudessa. Tässä näkyy näitä eri toimijoita tässä kuvassa ja tietysti ylimpänä siellä on tuo oppilas, joka mun mielestä on tässä MOVEssa niin kuin aika hienosti onnistuttu pitämään keskiössä. Mutta niin sitä on hyvä korostaa, että tämä koko järjestelmä niin kuin pohja on nimenomaan tuon oppilaan toimintakyvyn ja oppilaan hyvinvoinnin, jaksamisen, terveyden tukeminen. Et siinä mielessä mä ajattelen, että tämä MOVEn niin kuin ydin on hyvinkin tällainen pedagoginen ja oppilaasta välittävä ja tukeva. Mutta toki sitten tähän liittyy paljon muitakin eri näkökulmia. Et meillä on mukana iso joukko opettajia, siellä on luokanopettajia, erityisopettajia, liikunnanopettajia, terveystiedon opettajia. Ja tietysti niin kuin mahdollisesti muitakin sitten asiasta kiinnostuneita. Sitten koulutasolla niin rehtori, oppilashuoltoryhmä, opinto-ohjaaja yläkoulussa, liikkuva koulutiimi ja mahdolliset sitten muut toimijat niin on tämän MOVEn kanssa tekemisissä. Sitten oppilaan perhe ja ystävät muodostaa tietysti tärkeän osan yhtä lailla. Tämä on myöskin sellaista kodin ja koulun yhteistyötä, mihin mun mielestä nykyaikana aika voimakkaastikin ohjataan ja mitä opetussuunnitelma tukee. Ja tietyllä tapaa voisi sanoa, että vähän sellainen uusikin avaus, että ei aikaisemmin tällainen toimintakykytieto ole välittynyt koteihin ainakaan niin systemaattisesti kuin mitä se MOVEn myötä nyt menee. Tämä on yksi sellainen upea uusi mahdollisuus, että millä tavalla nämä perheet ja kaverit, sisarukset saadaan tähän toimintakyvyn tukemiseen mukaan. Terveydenhuollon näkökulmasta niin kouluterveydenhoitaja, koululääkäri käsittelee MOVEa laajoissa terveystarkastuksissa ja sitten siellä voi olla esimerkiksi fysioterapeuttia tai jotain muita terveydenhuollon asiantuntijoita, jotka sitten voi erityisesti niissä tukitoimivaiheessa niin tulla mukaan tähän. Sitten meillä on erilaisia sidosryhmiä, esimerkiksi kunnan liikuntatoimi, opetustoimi ja seurat ja sitten erilaiset vapaaehtoisjärjestöt. Ja nämä kans liittyy siinä vaiheessa, kun me ruvetaan niitä tukitoimia ja
niitä toimintakyvyn kehittämisen malleja luomaan, niin aika olennaisestikin tähän kokonaisuuteen, että me ei tavallaan ajateltaisi niin, että tämä on vaan koulussa tapahtuva tällainen toimintakyvyn kehittäminen ja sitten on se muu elämä, missä tehdään muuta, vaan että nämä nivoutuisi järkevästi yhteen. Sitten vielä yhtenä toimijana, niin mä nostin tähän mukaan niin kuin tällaiset kunnalliset ja valtiolliset, ehkä tällaiset niin kuin kansalliset isot toimijat ja tietyllä tapaa myös niin kuin tutkimuslaitokset. Et MOVE tämän valtakunnallisen tiedonkeruun myötä niin tuottaa myös niin kuin päättäjätahoille tietoa siitä toimintakyvyn tilasta erilaisille kunnallisille valmistelijoille ja tietysti kansalliselle tasolla valmistelijoille ja sitten jollakin tasolla myös tutkijoille, jota sitten taas näitä tietoja pystytään käyttämään niin tuon oppilaan toimintakyvyn edistämisessä. Ja mä oon itse silleen niin mieltänyt, että oikeastaan tässä MOVEssa niin on kolme sellaista keskeistä kysymystä, joita oppilas pohtii. Ja jos me niihin pystytään vastaamaan, niin silloin me ollaan aika pitkällä. Oppilas pohtii sitä, että miksi ihmeessä me mitataan. Et minkä takia me tehdään tällaisia aika rankkoja, ehkä joskus vähän ärsyttäviäkin, joidenkin mielestä tosi hauskoja tällaisia testejä tai mittauksia. Mutta oppilashan tietenkin tarvii siihen jotain perusteluja, että miksi ihmeessä nämä tehdään. Toinen kysymys on se, että miten se mittaus toteutetaan, minkälainen se tilanne on, onko se sellainen yrittämistä, itsevertailua korostava vai mahdollisesti sellainen kilpailuhenkinen vertailua, kaverin vertailua korostava tilanne, minkälainen ilmapiiri siellä on ja näin poispäin. Mutta oppilaathan totta kai sitä pohtii, että miten se mittaus toteutetaan ja he on tosi tarkkoja esimerkiksi mittauksiin liittyvistä säännöistä ja ohjeista, että ne on tasapuoliset ja niitä noudatetaan ja että ne on heille niin kuin kerrottu selkeästi ja reippaasti ennen sitten näitä itse mittaustilanteita. No sitten kolmantena isona kysymyksenä on se, että mitä tämän mittauksen jälkeen tapahtuu. Ja jos oppilaalle jää sellainen fiilis, että me tehtiin tämmöiset MOVE-mittaukset, mutta niihin ei koskaan palattu, niin kyllä silloin mun mielestä on heitetty hukkaa se hieno mahdollisuus, että mikä tässä on. Eli tietyllä tapaa se, mitä niillä tuloksilla tehdään, miten sille oppilaalle niistä viestitään, miten koteihin, miten koulu niitä hyödyntää ja miten nämä kaikki muut toimijat niitä tuloksia hyödyntää mittausten jälkeen, niin se on tosi merkityksellinen sen oppilaan suhtautumisen kannalta. Jos oppilas kokee, että hei, että näähän oli tärkeät mittaukset ja niitä hyödynnettiin tällä ja tällä tavalla, niin se auttaa sitten taas hahmottamaan sitä omaa toimintakyvyn tilaa ja sen merkitystä esimerkiksi terveyden kannalta. Mutta paljon erilaisia toimijoita MOVEn ympärillä. Tämä MOVEn iso tavoite taustallahan on nimenomaan kannustaa ja tukea oppilaan toimintakyvyn kehittymistä ja ohjata tällaiseen liikunnalliseen ja terveelliseen elämäntapaan. Eli siinä mielessä tämä tausta, vähän niin kuin tuossa jo sanoinkin, niin on hyvin tällainen pedagoginen ja oppilasta lähtevä tämä päätavoite. Ja kaikki nämä muut elementit, mitkä MOVEn alla on, esimerkiksi tämä valtakunnallinen tiedonkeruu tai vaikkapa sellainen näkökulma, mitä julkisuudessa mun mielestä on, tai joissakin keskusteluissa on noussut esiin, että tätä MOVE-mittauksia tehdään ainoastaan terveydenhuoltoa varten, niin se on yksi tärkeä elementti, mutta mä näen, että se on kuitenkin niin kuin tukee tätä päätavoitetta. Että se meidän yhteinen tavoite tämän MOVEn ympärillä on se, että me annetaan jotain eväitä sille nuorelle, miten se voi omaa toimintakykyä arvioida ja kehittää. No pikkasen jos katsotaan taaksepäin, että miten tämä MOVE on syntynyt, niin on tässä tällainen aikajana, joka siihen pikkuhiljaa ilmestyy. Ja melkein, tai sanotaan, että reilu 10 vuotta sitten on MOVEn siemenet kylvetty.
silloin tuolla opetus- ja terveyshallinnon puolella sosiaali- ja terveysministeriössä ja opetushallituksessa niin on noussut tällainen huoli lasten ja nuorten toimintakyvyn tilasta. Silloin on huomattu, että meillä on isoja puutteita esimerkiksi tällaisessa objektiivisessa tietopohjassa toimintakyvyn osalta. Ja on pohdittu, että olisiko tällaisesta mittaus- ja palautejärjestelmästä hyötyä, joka systemaattisella tavalla sitten tätä tilannetta lähtisi parantamaan. No, 2010 on sitten liikuntatieteelliselle tiedekunnalle ja sen johdolla toimineelle tällaiselle monitieteiselle asiantuntijaryhmälle eli annettu tämän mittariston kehittämistehtävä. Ja se on pilotoitu hyödyntäen kansainvälistä tietotaitoa, kansainvälistä kirjallisuutta ja erilaisia mittauskokemuksia eri puolilta maailmaa. Ja pyrkimyksenä on luoda sellainen suomalaiseen yhteiskuntaan ja kaikkiin suomalaisiin kouluihin soveltuva mittaristo, jota sitten voitaisiin toteuttaa Utsjoelta Hankoon erilaisissa ympäristöissä ja eri kokoisissa ja erilaisissa kouluissa. Sitten tuolla 2012-2013 vuosina niin Move on ollut täysin käyttövalmiina ja tätä järjestelmää on siitä asti jo itse asiassa niin innokkaat opettajat niin lähtenyt hyödyntämään. Ja mielenkiintoista oli, että 2013 niin THL on myöntänyt Movelle ja Liikkuva koulu -ohjelmalle niin valtakunnallisen kansanterveyspalkinnon, vaikka itse asiassa tämä järjestelmä ei ole silloin vielä virallisesti edes käynnistynyt, vaan ottanut vasta niin kuin vähän niin kuin ensiaskeliaan. Mutta se on musta osoitus siitä, että siinä on nähty niin kuin aivan hurja tällainen kansanterveydellinen potentiaali. No siitä kun on menty eteenpäin, niin 2014 on tullut opetussuunnitelman perusteet, jonka osaksi tämä Move on kirjoitettu. Se on ollut ehkä yksi suurimmista niin kuin uusista elementeistä tässä liikunnan opetussuunnitelmassa ja koko niin kuin perusopetuksen opetussuunnitelman perusteissa ylipäätänsäkin. No siitä eteenpäin, kun Move on sitten lähdetty vähän niin kuin jalkauttamaan 2014-2015, niin me ollaan pyritty vähän kuvaamaan tätä ja tiedottamaan asiasta niin alan lehdissä ja siitä lähtien on eri opettajankoulutuslaitoksissa muun muassa niin huomioitu tämä Move-järjestelmä eri tavoin, jotta se on niin kuin tavallaan opettajankoulutusvaiheesta lähtien jo tullut sitten mukaan noiden uusien opettajien tietoisuuteen. Ja 2015 järjestettiin tämä valtakunnallinen kiertue, jonne osallistui noin 2000 ammattilaista. Ja sitten 2016 syksyllä niin tämä uusi OPSIA Move virallisesti käynnistyi. Ja tosiaan tavoitti heti ensimmäisellä kierroksella lähes 50 000 oppilasta, eli puhutaan isoista määristä ja koko ikäluokasta, jonka toimintakykytietoa me tai toimintakykyä pystytään tukemaan ja sitä kautta saamaan tietoa myös siitä toimintakyvyn tilasta. 2017 on käynnistynyt meillä tiedekunnassa tällainen tutkimustoiminta näistä kokemuksista Moveen liittyen. Tässä pyritään huomioidaan kuin oppilaiden näkökulma, mutta myöskin vanhempien, opettajien ja kouluterveydenhoitajien näkemykset, eli eri toimijoiden, keskeisten toimijoiden näkemykset niin Moveen liittyen. Ja tänä syksynä sitten Move on laajentunut tähän täyteen mittaansa, eli siihen on tullut mukaan nämä kahdeksasluokkalaiset oppilaat. Tulevaisuudessa sitten niin pohdittavaa tietysti riittää, että itse ajattelen niin, että järjestelmässä on aina kehittämistä. Niitä pitää tarkkaan pohtia, sitä palautetta ja kommentteja, mitä tässä matkan varrella on tullut. Esimerkiksi tämä mittausten soveltaminen on yksi sellainen iso kysymys. Sitten tämä tulosten hyödyntäminen on mun mielestä sellainen seuraava iso vaihe, että millä tavalla löytyy sellaisia hyviä toimintamalleja tulosten hyödyntämiseen siinä kouluyhteisössä. Samoin tämä opetus- ja terveystoimen yhteistyö ja erityisesti niin kuin liikuntaa opettavat opettajat ja kouluterveydenhoitajat, niin heidän niin kuin sellainen toimiva yhteistyö ja sen mallintaminen, niin se on haastavaa, koska sitä ei ehkä aikaisemmin ole niinkään tehty. Toki monella paikkakunnalla siitä on jo nyt hyviä malleja ja hyvää
toimivaa yhteistyötä, mutta niin siinä on valtakunnallisesti niin paljon sellaista vielä opittavaa. No, tässä on MOVE, tämä prosessi lyhyesti. Mä kertaan tämän ihan nopeasti vain läpi. Eli ajatus on, että mittaukset toteutetaan kouluilla alkusyksystä. Nämä tulokset kirjataan tälle valtakunnalliseen tietojärjestelmään, mutta huom, ilman tunnistetietoja. Eli siellä ei ole esimerkiksi oppilaan nimeä tai henkilötunnusta, jolloin tämän järjestelmän kautta ei voida tehdä yksilötasolla sellaista seurantaa. No totta kai opettaja antaa sitten sitä yksilöllistä palautetta toimintakyvystä ja mahdollisesti sen kehittymisestä. Oppilaiden tulokset lähetetään kotiin ja sitten ohjataan oppilasta ja huoltajia tutustumaan tähän MOVE-verkkosivujen palauteosioon, jolloin sitten siellä taas tavallaan tulee vähän niin kuin lihaa luitten ympärille niiden tulosnumeroiden päälle. Siellä esimerkiksi sanallisesti avataan, että mitä se tarkoittaa, jos oppilas saa vaikkapa 12 suoritusta heittokiinniotto mittarissa. Sitten avataan, että mitä se tarkoittaa toimintakyvyn kannalta. No, tieto siirretään kouluterveydenhuoltoon huoltajan luvalla. Ja sitten terveydenhoitaja ja mahdollisesti koululääkäri niin hyödyntää näitä tuloksia niin osana näitä viidennen ja kahdeksannen luokan laajoja terveystarkastuksia. Tämän jälkeen kouluyhteisö, esimerkiksi oppilashuoltoryhmä, liikkuva koulutiimi tai joku muu, niin huomioi näin ryhmä- ja koulukohtaiset tulokset, jolloin sitten koulutasolla voidaan pohtia esimerkiksi, että minkälaisia toimenpiteitä siinä omassa yhteisössä voitaisiin tehdä, esimerkiksi liikunnallistamisen osalta, tai onko siellä jotain toimintakyvyn osa-alueita, joihin halutaan erityisesti puuttua, tai joihin halutaan vaikka joku kampanja kehitellä tai näin poispäin. Sitten näitä tuloksia muutenkin hyödynnetään siinä opetuksen suunnittelussa sekä liikunnan opetuksen että ehkä terveystiedon tai alakoulussa sen yllikokonaisuuden sisällä, mutta myöskin näissä monialaisissa kokonaisuuksissa ja tämän laaja-alaisen osaamisen edistämisessä. Ja lopullisena tavoitteenahan on, että oppilas saa eväitä siihen oman toimintakyvyn arviointiin ja kehittämiseen. Siinä on tuo MOVE-prosessi, miten se tietyllä tapaa etenee siellä arjessa, näin lyhyesti tiivistettynä. Omasta näkökulmasta nyt nämä kokemukset näistä mittaustilanteista on jo hirveän mielenkiintoisia, ja mä oon itse ollut tässä nyt tutkimushankkeen puitteissa niin vähän noin 4000 mittausta mittauksessa mukana, mitkä on toteutettu ihan normaaleissa koululiikuntasaleissa valtaosa. Toki meillä on siellä ollut paikalla aina useampi aikuinen, että se on siinä mielessä pikkasen erilainen tilanne, että jos meillä on kolme aikuista kuin se, että siellä on opettaja yksin vaikkapa ison ryhmän kanssa, niin se on todella paljon haastavampi tilanne organisoida, että sen toki tunnistan. Mutta sieltä on kuitenkin tullut sellainen tietynlainen tuntuma, että minkälaisia nämä mittaustilanteet on ja mitä oppilaat näistä ajattelee. Ja mä oonkin itse ajatellut, että tässä nyt todella sellainen tärkeä tämän MOVEn jatkokehittämisen kannalta niin on selvittää nämä eri toimijoiden käyttökokemukset ja tällaiset tuntemukset ja rakenteet tämän MOVEn osalta. Ja omalta osaltani niin erityisesti tämä oppilaiden kokemus on silleen mielenkiintoinen ja kiinnostava, että jos katsotaan sitä tutkimuksellisesta näkökulmasta, niin tällaisia oppilaiden vaikka motivaatiotunnekokemuksia näissä mittaustilanteissa, niin niistä on aika vähän tutkimusnäyttöä. Myös kansainvälisesti niistä on todella paljon tutkimuskirjallisuutta, mutta siellä on hyvin paljon myös sellaista muistoihin ja asenteihin pohjautuvaa, eikä niinkään sellaiseen empiiriseen tutkimukseen pohjautuvaa tietoa. Tällä hetkellä niin tämä tutkimustoiminta on käynnissä ja meillä on alustavia tutkimustuloksia, joista nyt ei hirveän tarkasti uskalla tässä vaiheessa puhua, mutta niin esimerkiksi sellainen näyttäisi olevan näiden keskiarvotarkastelujen pohjalta, että nämä MOVE-mittaustunneilla niin esiintyy ihan saman verran ahdistuneisuutta kuin normaaleillakin liikuntatunneilla. Eli sellainen mun mielestä ei ole perusteltua
väittää, että nämä MOVE-mittaukset aiheuttaisi erityisesti jotain negatiivisia tuntemuksia oppilailla, ainakaan tämän meidän aineiston pohjalta. Mutta se on joka tapauksessa selvää, että tämä ilmapiiri ja tämä suhtautuminen mittauksiin on tosi tärkeää, merkityksellistä sille nuorelle. Ja yksi sellainen tärkeä elementti on se omaa kehittymistä ja sellaista itsevertailua korostava tehtävä suuntautunut lähtökohta. Tämän vastaparina on sitten sellainen minä suuntautunut, kilpailusuuntautunut lähtökohta, jossa verrataan sitä omaa suoritusta esimerkiksi niihin muihin oppilaisiin. Ja totta kai tässä niin kuin jokainen koululiikuntaa tunteva ammattilainen ja nuoria oppilaita tunteva ammattilainen tietää, että oppilaat tekee tätä vertailua ihan luonnostaan. Mutta siinä ammattilaisina niin sitä ei ainakaan kannata vahvistaa sitä käytöstä korostamalla esimerkiksi hyviä tuloksia tai sitten tai jollain muilla toimintatavoilla. Mä laitoin tähän mukaan sellaisen yhden tai muutaman esimerkin tällaisesta hyvästä toteutuksesta, jotka käyn tässä nyt ihan vaan nopeasti. Mutta niin, tämä perustoimintamalli Movessa on ajateltuna niin, että tämä jakautuu 2 kaksoistuntiin. Ja itse asiassa tämän saman kokonaisuuden tuossa järjestyksessä niin voi hyvin toteuttaa myös 1 kaksoistunnin aikana. Mutta se vaatii sitten joko hyviä parityöskentelyvalmiuksia tai sitten mahdollisesti niin useampia mittaajia. Mutta 2 kaksoistunnissa niin tuo järjestys, jossa ensimmäisellä tunnilla tehdään noin 5 loikkaosiot ja liikkuvuudet ja sitten heitto kiinniotto-osio ja toisella tunnilla sitten nämä loput eli ylävartalon kohotus, punnerus ja 20 metrin viivajuoksu, niin toi on osoittautunut näistä niin toimivaksi malliksi. Yksi myös hyvä toimintatapa on järjestää MOVE osana koulun liikuntapäivää. Tästä on varmasti kokemusta eri puolelta Suomea, mutta vielä ehkä odotetaan sellaista hyvää mallinnusta ja hyvää kuvausta, että millä tavalla ne on toiminut, mutta niitä kokemuksia tässä kerätään. Ja tämä sitten tietysti mahdollistaa pikkasen enemmän, antaa vähän vapauksia esimerkiksi näiden mittauspisteiden sijoitteluun ja suunnitteluun, ja se mahdollistaa sen kouluyhteisön hyödyntämistä, ettei se jää pelkästään esimerkiksi yksittäisen liikuntaa opettavan opettajan harteille, vaan siellä voi olla sitten muita opettajia tai avustajia tai vaikka terveydenhoitajia mukana toteuttamassa niitä. Ja musta todella herkullinen mahdollisuus on myös, että tällaiseen tilanteeseen voidaan kutsua myös vanhemmat mukaan, vähän niin kuin itse kokemaan, että minkälainen tämä toimintakyvyn mittaamisideologia on ja mitä siihen sisältyy. Okei. Sitten vähän näitä esiin nousseita kysymyksiä. Tässä on 10 kohtaa, mitä mä käyn läpi ja mä nopeasti niitä aina kommentoin. Ja sitten jos tulee jotain muuta mieleen, niin kirjoittakaa vähän niin kuin Arjaankin siellä jo laittanut, niin kirjoittakaa tuohon chattiin, niin mä niihin otan tuossa lopussa kantaa. Okei. Eli yksi asia, mikä on ollut, on nimenomaan, mitä Arjakin tuolla nosti esiin, niin että tämä mittausten ajankohta alkusyksyssä ja se tosi tiukka aikataulu niiden tekemiseksi, niin se on herättänyt paljon keskustelua. Tässä niin kuin sellainen yksi tekijä on, että miksi tällaiseen kompromissiratkaisuun on päädytty, niin on se, että nämä tehtäisiin alkusyksyn aikana, jotta ne tulokset olisivat sitten mahdollisimman hyvin käytettävissä näissä laajoissa terveystarkastuksissa, jotka myöskin alkaa tyypillisesti kunnissa siellä alkusyksyn aikana. Ja silloin, että jos ehkä sellainen niin kuin liikunnan opettajan näkökulmasta, niin parempi aika olisi siellä jossain marraskuun loppupuolella, kun siirrytään saleihin, mutta niin sitten taas me menetetään se mahdollisuus käsitellä näitä tietoja siellä laajoissa terveystarkastuksissa. Tästä on tullut paljon kommentteja, että tämä toteuttaminen on haastavaa ja että ne vie paljon aikaa. Niin mä uskoisin, että tämä asia helpottuu huomattavasti. Että tuossa me ollaan huomattu itse tuossa tutkimushankkeen puitteissa, että kun me ollaan samoille oppilaille tehty 5. luokan syksyllä ja keväällä ja nyt 6. luokan syksyllä,
niin se prosessi on sujuvoitunut ihan huomattavasti, kun se on oppilaille tullut tutuksi. Eli tässä on paljon myös sitä, että näihin täytyy pikkasen tutustua ja totutella, mutta sitten kun ne toimintamallit on selkeät, niin se aikataulukin helpottaa. Mutta toi 2 kaksoistuntia on ehkä siihen sellainen hyvä lähtökohta, minkä alussa kannattaa varata. Mittauksen luotettavuutta on joissakin keskusteluissa niin kyseenalaistettu ja se on totta, että tässä on kyseessä tällaiset kenttätestausmittaukset tai kenttämittaukset, jossa on aina sellainen virhemarginaalin vara. Eli nyt jos yksittäinen opettaja on 25 oppilaan kanssa tekemässä mittauksia, niin ei millään ole mahdollista, että valvoo jokaisen oppilaan suoritusta joka hetkellä, vaan siellä voi olla sellaista, että oppilaat lähtee sitten vähän niin kuin huijaamaan tai narraamaan ja ei, se luotettavuus sitä kautta kärsii. Mutta tietysti niin, tässä on myöskin tällainen pedagoginen tarkoitus, että tässä harjoitellaan oppilaiden kanssa näiden mittausten tekemistä ja sitä parityöskentelyä, ryhmätyöskentelyä ja muistutetaan oppilaille, että tätä tehdään ainoastaan heitä varten. Et se on hyvä tällainen pedagoginen tilanne myös näihin puuttua. Ja kokonaiskuvassa sitten tälleen valtakunnan tasolla, niin kun tarkastellaan näitä keskilukuja, keskiarvoja tai mediaaneja tai moodeja, niin siinä mielessä nämä mittaukset kuitenkin kuvaa aika luotettavasti sitä toimintakyvyn kokonaisuutta. Tämä on hyvä kysymys, että minkä takia mittauksessa on tytöillä ja pojilla erilaisia tehtäviä. Ja tässä erityisesti tuo punnerus on noussut esiin, että siinähän pojat tekee varpaat maassa versio ja tytöillä on polvet maassa versio. Ja pilotointivaiheessa, niin josta tämä oikeastaan johtaa, niin pilotointivaiheessa tätä on kokeiltu kummallakin sukupuolella tai pojilla ja tytöillä niin molemmin päin, mutta silloin on todettu, että jos tytöt tekee varpaat maassa, niin tulee todella paljon tällaisia nollatuloksia. Sitten taas pojat, jos tekee polvet maassa, niin se mittari ei enää erottele, eli se ei toimi se mittari. Niin tämän takia tässä on päädytty tällaiseen ratkaisuun, että näillä, tässä on erilainen tehtävä. Mutta toki tässä kannattaa korostaa sitä, että muuten liikunnanopetuksessa niin on hyvä tehdä kaikille oppilaille erilaisia punnerruksia, erityyppisiä tehtäviä. Mutta tämän MOVE-mittauksen yhteydessä niin on tästä syystä niin valittu nämä 2 mallia. No oikeastaan tuosta terveystarkastuksen ajoittumisesta mä jo vähän mainitsinkin, eli ne sijoittuu usein tänne alkusyksyyn, mutta tässä on sellainen yhteistyön paikka, että jos näitä pystytään sumplimaan niin, että nämä MOVE-mittaukset ehditään tekemään ennen näitä tarkastuksia 5-8-luokkalaisten osalta, niin se olisi hienoa tämän oppilaan toimintakyvyn kannalta. Paperiset lomakkeet on paljon herättänyt keskustelua. Tällä hetkellä niin meidän lainsäädäntö edellyttää, että me pyydetään näistä tiedonsiirtoasioista niin tällainen kirjallinen lupa. Mutta toivotaan, että tämä asia tulevaisuudessa kehittyy ja saadaan sähköisiä lomakkeita tähän kehitettyä. Ja tietysti yhtenä sitten varmaankin myös on vaikuttanut tuo taloudelliset resurssit, että millä tavalla on pystytty tällaista kansallista järjestelmää ja onko se varmasti sellainen, jota voidaan ihan jokaisessa suomalaisessa koulussa toteuttaa. Mutta alkuvaiheessa on tosiaan nämä paperiset lomakkeet ja niiden kanssa, niin ymmärtääkseni kuitenkin varsinkin alakoulussa niin on melko hyvin onnistuttu toimimaan. No, tämä vastuukysymys tästä mittaustulosten kirjaamisesta, niin on ihan mielenkiintoinen, että mä en oikein siihen osaa ottaa kantaa, enkä halukka ottaa kantaa, mutta tällä hetkellä se virallinen ohje on se, että se on koulukohtainen päätös ja rehtorille viedään siitä terveisiä, että kenen tehtäviin se kuuluu. Ja toi on hyvä muistutus, että näitä tietoja suoranaisesti, niin ne ei ole pelkästään niin kuin tutkijoiden käyttöön. Ja itse asiassa niin kuin tutkimuksellisestihan tämä aineisto, kun siellä ei ole tunnistetietoja, niin se ei ole hirveän edes mielenkiintoinen, mutta se toki kuvaa sitä niin kuin kokonaistoimintakyvyn tilaa, joka on sitten taas esimerkiksi poliittisille päättäjille ja kunnan toimijoille niin erittäin tärkeä ja hedelmällinen tieto. Ja tietysti mielenkiintoinen siitä jo ihan itsessään. No tästä on ollut puhetta, jota tuosta mainitsinkin, että aiheuttaako nämä MOVE-mittaukset näitä negatiivisia tuntemuksia.
Niin tässä on varmasti meillä kaikilla sellainen paikka kouluttautua ja tsempata ja rakentaa se tunti ja ilmapiiri sellaiseksi, että tätä toimintaa olisi mahdollisimman ja näitä kokemuksia olisi mahdollisimman vähän. Mut tällä hetkellä niin kuin tuon tutkimusaineiston valossa niin ei voi sanoa, että tämä eroaisi millään tavalla niin kuin muusta liikunnan opetuksesta. Arviointi on myös yksi hyvä kysymys, mikä on noussut esiin, että eikö tätä Movea nyt voi hyödyntää ollenkaan osana liikunnan arviointia. Ja opetussuunnitelmahan sanoo, että näitä Move-mittausten tuloksia ja ylipäätänsäkin toimintakyvyn ja fyysisten ominaisuuksien tällaisten mittausten tuloksia niin ei voi hyödyntää osana liikunnan arviointia. Ja se on selkeä linjaus, mutta siinä mielessä Move kyllä liittyy vahvastikin arviointiin, että meillä on paljon esimerkiksi työskentelytavoitteita liikuntakasvatuksen tavoitteistossa, jotka ilman muuta liittyy tähän Move-tuntiin. Ja sitten myöskin siellä on tähän toimintakyvyn arviointiin, kehittymiseen ja ylläpitämiseen niin liittyvä tavoite 5, jonka osana tätä Movea voi hyödyntää esimerkiksi siitä näkökulmasta, että osaako oppilas esimerkiksi tunnistaa oman toimintakyvyn tilaa, osaako hän kertoa, että millä tavalla omaa toimintakykyä tai toimintakykyä voisi lähteä kehittämään ja näin poispäin. Eli näitä tietoja, taitoja siitä toimintakyvyn arvioinnista, niin sitä voi hyödyntää arvioinnin tukena ja sitä kehittymisnäkökulmaa. Mutta niitä absoluuttisia tuloksia, kuinka monta punnerusta sait ja se johtaisi johonkin numeroon tai johonkin arvosanaan, niin sellaista toimintaa se ei ole opetussuunnitelman mukaista. Ja viimeisenä kysymyksenä sitten, että milloin ja miten näitä Move-mittauksia tulisi soveltaa. Ja tästä on varmaan paljon ollut sellaista epäselvyyttä tuolla kouluilla, eli milloin näitä mittauksia sitten sovellettaisiin, jos oppilaalla on esimerkiksi jonkunlainen haaste näitä toteuttaa. Se lähtökohta on niin, että silloin kun on joku pysyvä haitta tai vamma, niin silloin sovelletaan. Ja sitten kirjataan sinne lomakkeelle ylös, että millä tavalla sovellettiin ja minkälaisia tuloksia siitä tuli. Itse mä ajattelen niin, että tämä Move on sellainen järjestelmä, että jokaisella, ihan jokaisella oppilaalla niin on oikeus saada tietoa omasta toimintakyvystään ja palautetta sen kehittymisestä. Ja meillä on iso joukko oppilaita, joille näitä mittauksia pitää jollain tavalla soveltaa, mutta siinä tapauksessa niin me kirjataan ne ylös, että millä tavalla me ollaan sovellettu, mutta myöskin sitten tässä valtakunnallisesta näkökulmasta niin kirjataan tänne valtakunnalliseen tietokantaan, että tämä on esimerkiksi sovelletusti toteutettu osio tämän oppilaan kohdalla, jolloin se antaa sitten myöskin valtakunnan tasolla sellaisen ihan uuden tiedon, että kuinka paljon meillä ylipäätänsä on niitä oppilaita, joilla on soveltamisen tarvetta. Hyvä. Mä katson tuossa kelloa, että kello käy. Mä näytän vielä pohdittavaksi 8 muuta kysymystä, mihin ei mennä nyt sen syvemmälle, koska mä haluan jättää vähän aikaa tuohon kysymysten vastaamiseen, mutta niin täältä haluan vaan nostaa sen esiin tällaisia pohdittavia asioita, mitä nyt tulevaisuudessa mun mielestä pitäisi nostaa, että onko jokaisella koululla esimerkiksi tällainen Move-prosessi suunniteltu jollain tavalla ja onko se kirjoitettu näkyväksi? Silloin kun se kirjoitetaan näkyväksi, että miten tämä prosessi menee ja minkälaisia toimenpiteitä siihen liittyy, niin silloin se yleensä tuppaa sitten toteutumaan. Mä itse suosittelen, että se voi olla esimerkiksi yhteisöllisen oppilashuoltoryhmän työskentelyn osana, kirjoittaa esimerkiksi oppilashuoltosuunnitelman osaksi tai sitten ihan omaksi tällaiseksi Move-prosessiksi. Ja siellä voidaan myös sitten määritellä esimerkiksi niitä toimenpiteitä, joita tehdään sitten vaikkapa niiden oppilaiden osalta, joilla on selkeästi jotain puutteita siinä toimintakyvyssä. Mutta hyvä. Nyt mä voisin oikeastaan poimia tuolta. Mä jätän tuon kalvon tuohon näkyviin ja mä poimin tuolta vähän noita kysymyksiä. Ja tosiaan Arja kysyikin tuosta, että miksi nämä mittaukset suoritetaan heti alkusyksystä. Ja siihen tuossa lyhyesti jo vastasin. Ja se on totta, että näissä tulosten kirjaamisessa niin tulee kyllä kiire siinä, kun niitä tehdään syyskuun loppuun mennessä. Ja
Ja itsekin, kun on yläkoulun liikunnanopettajana toiminut, niin tietää, että kyllä ne syksyt on jotenkin hirveän hektisiä ja siinä on hirveästi uusia asioita aina siinä alkusyksyssä, niin se on, tulee helposti sellainen tunne, että nyt tämäkin tuli tähän rakoon. Mutta niin tosiaan niin tavoitteena on, että ne tehtäisiin ne mittaukset alkusyksystä, jotta ne olisi mahdollisuuksien mukaan sitten käytössä siinä laajassa terveystarkastuksessa. Ja sitten myöskin, että siinä lukuvuoden aikana voidaan niitä kehittämistoimenpiteitä sitten tehdä. Näitä MOVE-liikuntapäiviä, mitä Maria kyseli, että onko niitä järjestetty jossain koulussa, niin mun ymmärryksen mukaan niitä on järjestetty. Esimerkiksi tässä Jyväskylässä, niin normaalikoululla tuossa Norssilla on pidetty tällainen MOVE-päivä, jossa on ollut paljon eri ammattilaisia mukana tekemässä niitä mittauksia. Ja he on siellä pohtinut hyviä ja huonoja puolia siihen päivään liittyen. Mutta niin sellaisia, niin kuin, sellaista hyvää mallia, jossa olisi kuvattu, että miten se toimii, niin sellaista mä en ole vielä nähnyt. Ja toivonkin, että niitä saadaan kerättyä, jotta niitä voisi sitten laajemmin esitellä. Katjalla hyvä kysymys tuosta vähän niin kuin huolirajasta, eli milloin pitää niin kuin puuttua. Ja tosiaan niin tällaista on aika paljonkin mun mielestä nostettu esiin, että mikä olisi sellainen sopiva huoliraja. Ja se on siinä mielessä haastava määritellä, että nyt kun tässä on 6 osiota tässä Movessa, niin ja niistä tulee sitten tietynlainen summa pistemäärä, mutta niin voi myös olla niin, että siellä on esimerkiksi kestävyyskunto todella heikolla kantimilla, mutta sitten on muista osioista saanut melko hyviä tuloksia. Ja kuitenkin tämä kestävyyskunto on jo ominaisuutena terveyden kannalta niin keskeinen, että mun mielestä silloin siihen pitäisi jollain tavalla tarjota tukea ja apua. Eli siinä mielessä pitäisi kuitenkin aina mennä sen summapistemäärän taakse ja katsoa niin kuin osiokohtaisesti, pohtia vähän, että vähän sitä ominaisuutta, että mikä siellä on taustalla, mitä siinä on itse asiassa mitattu. Niin sellaista absoluuttista huolirajaa on vaikea sanoa. Mutta tälleen henkilökohtaisesti mä ajattelen, että jos oppilas saa näistä 6 osiosta, niin jos se saa 5 tai 6 osiosta tämän heikoimman tuloksen, niin silloin ilman muuta ammattilaisella huoli herää ja tulisi käynnistää tämä prosessi, jossa tarjotaan tukea. Eli sillä mä esimerkiksi viittaan tuolla tällaisella tukipolulla, tällaisella oppilashuollollisella tukipolulla, että silloin käynnistettäisiin yksilökohtainen oppilashuoltoprosessi ja ruvetaan kirjaamaan siihen ja hakemaan siihen tukea, että miten tätä asiaa ruvetaan järjestämään. Susanna kysyi tuoreimmista valtakunnan MOVE-tuloksista, niin niitä ei ole vielä julkaistu. Eli ne tulee tuonne MOVEn verkkosivuille sitten, kun ne julkaistaan. Ja en osaa sanoa, että missä vaiheessa ne tulee. Voiko testejä aloittaa tekemään jo esimerkiksi 3:silla? Ilman muuta, siis mun mielestä kyllä ja on, 3-luokkalaisten kanssa on mittauksia tehty ihan onnistuneesti. Mutta toki mä ajattelen niin, että ehkä sellaisena mittaustilanteena ei tarvi niitä tehdä, mutta että ottaa näitä elementtejä osaksi normaalia liikunnanopetusta, erilaisia tapoja heittää, loikkia, loikkaamisen rytmityksen hakemista, sitten erilaisia niin kuin vatsalihasliikkeitä, harjoitella vähän tätä MOVEn ylävartalon kohotusta, joka on erinomaisen hyvä liike, mutta haastava, mitattava. Mutta ilman muuta niin mukavaa. Mitä vinkkejä olisi tiedonkulun parantamiseksi kodin ja kouluterveydenhuollon välille? Erittäin haastava kokonaisuus. Ja olen monesta suunnasta kuullut, että tämä MOVEn osalta niin yksi haaste on nimenomaan se, että kun nämä oppilastulokset lähetetään koteihin, niin sitten ne ei sieltä enää palaudukaan sille opettajalle tai suoraan terveydenhoitajalle. Ja se ongelma koskee erityisesti niitä oppilaita, jotka tarvitsevat sitä tukea. Eli siinä on kyllä suuri haaste. Mä ajattelen niin, että jos tämä toimintakyky tällaisena laajempana ilmiönä otetaan siihen koulun arkeen, että
Se on osa esimerkiksi laaja-alaista osaamista. Sen ympärille voi esimerkiksi rakentaa monialaisen oppimiskokonaisuuden. Ja siellä ehkä ne MOVE-mittaustulokset tuo sitä tällaista konkretiaa sille oppilaalle, mutta se on tällainen laajempi kokonaisuus, jota nostetaan esiin. Se ainakin parantaa sitä ja sitä tai välittää sitä tietoa myös sinne koteihin, että tämä toimintakyvy on tärkeää ja merkityksellistä. Mutta suoranaisesti tuo tiedonkulun parantaminen kodin ja kouluterveydenhuollolla, niin se on kyllä, mulla ei siihen mitään viisastenkiveä ole, että millä tavalla se paranisi. Haastava, haastava juttu. Joo, se, että Juhanilla oli, että oppilaat tuhrustivat liikuntasalin lattialla tulokset paperilla, aiheutti sen, että numerot olivat usein niin epäselviä, että joutui arvailemaan numeroita. Hyvä huomio, ja me itse asiassa ollaan tuossa tutkimusmittausten tiimoilta niin toteutettu nämä mittaustilanteet niin, että meillä ei ole ollut siellä ollenkaan näitä oppilaslomakkeita mukana. Juurikin tuosta syystä, että siellä voi tulla vähän tällaisia kyseenalaisia tuloksia, mutta toisaalta mä ajattelen, että se myöskin ehkä pikkasen lisää sitä sellaista oppilaiden keskinäistä vertailua. Ja siihen ratkaisuna on se, että käyttää esimerkiksi seuraavan oppitunnin, jolloin käsittelee tätä toimintakykyä. Siinä voi samalla käydä toimintakyvyn osa-alueita ja näitä niin kuin, näiden mittausten takana olevia mitattavia asioita läpi. Et esimerkiksi viisloikassa, niin siinä voi puhua, että tässä mitataan alavartalon voimaa, dynaamista tasapainoa ja käydään niin kuin läpi, että mitä nämä tarkoittaa ja missä näitä tarvii elämässä ja näin poispäin. Mutta ja Susannakin jo vuoden 2016, kyllä 2017 vuoden tulokset löytyy tuolta MOVE-verkkosivulta. Eli vuoden takaiset valtakunnalliset tulokset. Ja siinä on hyvä kysymys kollegoille, että oletteko käyttäneet jo MOVE-lämmittelyjä Terve koululainen sivustolta. Sieltä tosiaan löytyy tuollaisia hyviä materiaaleja tuohon MOVEn ympärille, mitä voi ottaa mukaan. Tässä samalla, no niin, no nyt tulikin justi Ehvalta hyvä sieltä kysymys, niin katsotaanpa se. Onko väärin toimitusopettaja kopioi tulokset kirjekuoreen? Joo, no eli Jyväskylässä tässä vanhempien esitietolomakkeessa, mikä mä oletan, että se varmaan liittyy nyt tähän laajaan terveystarkastukseen, niin siinä on kysytty lupa tähän MOVE-asiaan. Niin, kyllä itse tulkitsisin, että se riittää siihen luvaksi. Tämä on haastava mun mielestä tämä tietosuoja. Mulla on se vajavainen ymmärrys tuosta tietosuojalainsäädännöstä, että tällainen peruslähtökohta tässä tiedon luovuttamisessa tai luvan antamisessa on se, että se, joka sen luvan antaa, eli tässä tapauksessa vanhempi, niin sen pitäisi tutustua niihin tietoihin, joiden siirtämisestä se sen luvan antaa. Tätä vastausta on mulle joskus tuolta lakimiehet yrittänyt selventää, mutta itse tulkitsisin, että tuossa tapauksessa niin se lupa on kysytty kuitenkin tässä esitietolomakkeessa, ja jos se siellä on saatu, niin on ihan oikein, että opettaja voi kopioida ne tulokset ja sitten hyödyntää niitä siellä koulussa. Ja lähtökohtaisesti muutenkin, niin nämä MOVE-mittauksethan on sinänsä ihan opetussuunnitelman mukaista toimintaa, eli ilman muuta opettaja voi kopioida itselleen sekä tämän ryhmälomakkeen että nämä MOVE- tai oppilaslomakkeet, jolloin sitä voi sitten käyttää esimerkiksi seurannassa tulevina vuosina. Eli niitä ei tarvitse millään tavalla hävittää, vaan ne on ihan normaalia opetussuunnitelman mukaista koulun toimintaa ja siitä syntyviä lomakkeita. Eli tämä tiedon siirto, mikä tässä nyt kysytään, niin se koskee sitä, että saako ne siirtää tähän kouluterveydenhuollon käyttöön ja käyttää siellä laajassa terveystarkastuksessa. Hyvä.
Hyviä kysymyksiä tuli sieltä ja hyviä nostoja. Mä sanon vielä loppuun tähän monen kymmenen vuoden takaa tervehdykset emeritusprofessoreilta Heimo Nupponen ja Risto Telaman, jotka on tällaisten koululaisten kunnon mittaamisen asioita paljon tässä valtakunnassa käsitellyt. Ja he on aikoinaan sanonut esipuheessaan näissä koululaisten kunnon mittaamisen oppaissa, että mittaaminen sinänsä ei ole tärkeää. Tärkeää sen sijaan on, että mikäli mitataan, mittaustuloksia käytetään oppilaiden motivoimiseksi, vahvuuksien ja parannettavien piirteiden osoittamiseksi, kehityksen seuraamiseksi ja oppilaiden kaikinpuoliseksi ohjaamiseksi liikunnalliseen ja terveelliseen elämäntapaan. Näiden periaatteiden toteutumista hartaasti toivomme. Tämä on mun mielestä erittäin hyvin sanottu ja pitää täysin paikkaansa myös tänä päivänä tämän MOVE-järjestelmän tiimoilta. Mutta omasta puolestani kiitoksia tästä webinaarista.